No niin, hei. Mahtavaa, että te olette täällä paikalla. Te olette siis molemmat Uudenmaan vaalipiirin ehdokkaina. Ja ketäs meillä on siellä? No täällä on Tiia Lintula. Morjes. Mihin tuota kameraa mukaan taas katsoa tuon keskimmäisen ilmeisesti? Jes, hyvä. Eli joo, olen siis Tiia Lintula täältä Järvenpäästä. Esittelenkö enemmänkin itseäni tästä nyt samaan syssyyn? Okei, eli olen 42-vuotias ja työskentelen tuolla Kinnarin koulussa laaja-alaisena erityisopettajana yläkouluikäisten parissa. Ja koulutukseltani on teologian kandi ja sitten itse asiassa työura on aika vaiherikas. Monenmoista tullut tehtyä tässä elämässä, mutta peruskoulussa lähes 10 vuotta kertynyt työkokemusta ja sen lisäksi ravintola-alaa ja sitten myöskin vähän viestintähommia. Olen ollut täällä paikallispolitiikassa mukana yli 14 vuotta aktiivisesti ja nyt myös tuolla aluetasolla sitten messissä. Olen täällä kaupunginvaltuutettuna ja tuolla aluevaltuutettuna ja aluehallituksen jäsenenä, eli puhun siis Keski-Uudenmaan hyvinvointialueesta. Mitäpä muuta? Harrastan partiota ja yritän opetella soittamaan pianoa ja sitten tässä muutama teen paljon retkeilen sitten koira ja perheen kanssa. Ei mitään, aika paljon menee aikaa näihin luottamushommiin, mitä tässä on nyt kerätyt. Aina olen myös kirkkovaltuutettu, että monen moista, mutta ehkä se nyt minusta. No niin, se sinusta ja sitten meillä on täällä mukana myös... No hei, täällä on Samuel Jyrinki, 34. Ja nykyään Järvenpäähän tosiaan ehkä semmoinen 3,5 vuotta on ollut. Olen kotoisin Pohjois-Pohjanmaalta ja sitten Keski-Suomen kautta on palunut tänne. Ammatillinen olen sosionomi, minä työskentelen tuolla aikuissosiaalityössä tällä hetkellä. Olen siellä ollut nyt sen ajan, mitä on täälläkin asuttu Vantaalla. Ja sitä ennen on aika lailla ollut lastensuojelupuolella tuo, mitä on tehnyt eri puolella siellä sekä kuntapuolella että sitten palveluntuottajien puolella, niin kuin avopuolella ja sitten laitoksissa. Et sillä lailla tämä sosiaali- ja terveysalan kenttä, sitä ennen olin myös lähihoitajana, toimin niin kuin taas vanhusten parissa. Luottamustoimista olen ollut myös kirkkovaltuustossa ja neuvostossa aikaisemmin, mutta muuten tuun sitten politiikan ulkopuolelta nyt, että olen tehnyt vaikuttamistyötä sosiaalisessa mediassa niin kuin varmaan sen vajaan 10 vuotta. Ja se on oikeastaan se mun vaikuttamistyön niin kuin ytimessä, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten käynyt puhekeikolla kouluissa ja muualla. Et se, sitä kautta niin se vaikuttaminen on jotenkin itselle tärkeää. Ja sitten niin päädyin tänne politiikan pariin sitten vielä. Mukava näin. Mitäs muuta? Liikuntaa ja kirjoittamista. Kirjoittaminen on mulle semmoinen tosi tärkeä harrastus. Ja olen yhden kirjankin saanut kirjoittaa. All right. Kiitoksia. Hei, me ollaan annettu tälle meidän keskustelulle sellainen otsikko kuin lasten ja nuorten ennaltaehkäisevät sosiaalipalvelut kaupungin ja hyvinvointialueen näkökulmista. Tämmöinen tosi pieni ja tiivis, eli ollaan aika isojen asioiden äärellä, mutta kiitos jo nyt näistä hellivistä hymyistä, mitä annatte täällä Ursulan upeassa kotistudiossa, kun striimaamme, niin mulla on ainakin itsellä ihan näiden lampujenkin takia lämmin, mutta myös teidän niin kuin läsnäolon takia lämmin. Kiitos siitä jo tässä vaiheessa. Mä esitän teille kysymyksiä, jotka on keskustelun avauksia. Vastaatte siihen just niin kuin tuntuu, että tänään tuntuu sopivalta niihin vastata. Ja tosiaan otsikon mukaisesti se kaupunki ja hyvinvointilautakunta kuin hyvinvointialue on ikään kuin siinä se näkökulma, mutta toki nytten kansanedustaja ehdokkaina, eduskuntavaaliehdokkaina, niin jos haluatte ikään kuin laajentaa sitten pohtiaksenne sitä, että miten mahdollisesti sieltä isosta talosta käsin näihin asioihin tai näitä liippaaviin teemoihin voisi vaikuttaa, niin täysin sallittua hieman ikään kuin poiketa aiheesta ja kommentoida myös toistenne sanomisia ja esittää vaikka itsekin toisillenne kysymyksiä. Kiitos, kun olette täällä ja sallin, että aloitetaan. Kyllä. No niin, loistavaa. Hei, ensimmäisenä kysymyksenä mä heitän teille, kumpi tahansa saa sitten vastata ja jatkojalostaa toisen ajatuksia. Millä tavoin tai millä keinoilla Järvenpään kaupunki on sun käsityksen mukaan panostanut ennaltaehkäiseviin lasten ja nuorten sosiaalipalveluihin? Mitäs Samuel, 3,5 vuoden kokemuksella? Joo, mä olin sanomassa, että mulla on sillä lailla lyhyt, mitä on ollut Järvenpäässä, mutta tietenkin
jollakin tavalla on kiinnostunut siitä. Mä oon nuorten parissa työskennellyt pitkään. Ja sit tietenkin kiinnostaa, tietenkin kun omat lapsetkin, että mitä harrastuksia ja mitä mahdollisuuksia täällä on. Ja no ainakin mä oon törmännyt täällä niin Joutsikki ja nuo nuorten tilat. Lapsetkin on käynyt siellä jo ja puhunut hyvään sävyyn siitä, että minkälaisia niin semmoisia palveluita on, niin olohuoneita, missä nuoret kokoontuu ja missä on niin jotakin aikuisia läsnä. Sitten on huomannut, että esimerkiksi on seurakunnan ja nuorisopalvelut niin yhteinen oli tämmöinen valkinterapiasysteemi, ilmaista tanssia. Jotakin laitoin ylöskin tänne, odotas kun mä katson vielä näitä, että mitä tuli mieleen. Niitä osallistuva budjetointi. Siinä huomasin, että esimerkiksi olivat saaneet Kyrölän koulun viereen frisbeegolf-koriin. Ja se oli nuorten oma toive. Ja mä mietin just sitä, että ne nyt ei ehkä niinku suoranaisesti mene niinku vaikka sosiaalipalveluiden niinku piiriin, mutta pitäisikin ajatella vähän niinku laajemmin sitä, jos ajatellaan, puhutaan ennaltaehkäisystä. Niin siellä tuommoinen toive, ja kuin paljon, mä tiedän, kuin paljon ne käyttää ne nuoret siitä. Meilläkin niin kuin poika, niin se on siis joka korin ääressä nakkelemassa, että kun se huomaa jossakin korin, niin tavallaan se, että nuilla on ihan valtava iso merkitys se, että se nuoren ääni on tullut kuuluviin siinä, se on toteutunut se toive, ja sen lisäksi ne pääsee sinne yhdessä harrastamaan. Niin näitä lisää ehdottomasti. Tuliko sulle Tiia äskeisestä jotain, mitä haluaisit kommentoida? Tai... Joo, no, niin. Samuel nosti tosi hyviä näitä konkreettisia asioita tästä ylös. Ja varmaan tämä Joutsikki on nyt semmoinen niin selkeä sitten, niin sote- tai sosiaalipalvelu-uudistus, mikä täällä on ymmärtääkseni saatu aikaan. Että me mennään tämmöisen niin perhekeskusmallin suuntaan vahvemmin. Ehkä siitä niin kuin, vielä vähän peruutan, että meillä on tämä niin kuin valtakunnallinen taso, että meillä on sitä, että mitä me... Niin kuin, ministeriöt ja kansanedustajat voi tähän niin kuin aiheeseen antaa, niin se on rahaa ja lakeja ja asetuksia ja normeja. Ja sitten taas täällä kaupungin ja hyvinvointialueiden tasolla sitten me tuotetaan näitä ja järjestetään näitä palveluita. Mutta nyt ollaan tosi mielenkiintoisessa tilanteessa, kun molemmilla tahoilla on tämmöinen ennaltaehkäisevä terveyden hyvinvoinnin edistämisen velvollisuus. Ja tässä nyt niin kuin väännetään siitä, että kuka sitten niin hoitaa mitäkin ja pitää niin pystyä luomaan nämä yhdyspintarakenteet tänne. Ja sitten, jotta tämä ei olisi niin liian yksinkertaista, niin meillä sitten sen lisäksi on kaikki nämä järjestöt ja yhdistykset, jotka halutaan ottaa tähän niin työhön mukaan. Ja Järvenpäässä ymmärtääkseni, niin kuin tässä jo Samuel totesi, niin osataan tehdä tätä niin kuin, yhteistyötä, seurakuntaa, järjestöt ja kaupunkia. Nyt sitten vielä hyvinvointialue tähän tulee mukaan tulevaisuudessa. Ja sitten ehkä just se, että mitä se on se ennaltaehkäisevä niin kuin palvelu. Että tässä on iso tällainen niin kuin, trendimuutos, niin kuin asennemuutos meneillään, että on haluttu lähteä miettimään näitä palveluita niin, että pystytään, niin kuin, päästään sitten korjaavien niin kuin, palveluiden niin kuin, suuresta käyttömäärästä enemmän sen ennaltaehkäisen palveluiden piiriin, jotta ei tarvitse niitä korjaavia palveluja ja kalliita palveluja niin paljon tuottaa. Ja tässä varmaan niin kuin jatkuvasti vähän etsitään niitä hyviä ja vaikuttavia käytänteitä, ja ne uskomatonta, että kyllä, että ne ihan sormia napsauttamalla vaan sitten muutu toiminnaksi täällä, vaan sitten pilotoidaan vähän siellä täällä ja haetaan kokemuksia ja sitten kehitellään menemään, mutta me ajatellaan siis just, että me ollaan menty varmaan se parikymmentä vuotta niin kuin se ajattelu ja kaikki toiminta on ohjautunut koko ajan, että meillä on erikoissairaanhoito on lisääntynyt koko ajan, meidän kaikki tämmöiset korjaavat toimenpiteet on lisääntynyt ja ajatuskin on mennyt jo vääristynyt sinne suuntaan, että miten meidän pitää saada vaikka kouluihin lisää oppilashuoltoa, mikä on ihan totta. Mutta mitä pitäisi tapahtua, että me tarvittaisiin lisää resursseja oppilashuoltoon esimerkiksi? Että miksi meillä pitää olla jo jossain vaiheessa kolme kuraattoria, kun ennen on yksi riittänyt tai ei ole ollut yhtään, mutta mieluummin, että siellä on, olen sitä mieltä, mutta kuitenkin tavallaan se, että jos oppilasmäärä siellä koko ajan lisääntyy niiden palvelujen piirissä, niin jotakin on vinksallaan ennen sitä. Ja sinnehän meidän pitäisi katseet kääntää. Kyllä. Ja sitten ehkä just tästä siihen, että tämä ennaltaehkäisevät palvelut, niin se ei ole kyllä pelkästään sote-sektorin niin kuin business. Se on niin kuin laaja-alaisesti kaiken niin kuin melkeinpä kaupungin toiminnan tai hyvinvointialueen toiminnan ja sen ulkopuolisenkin toiminnan niin kuin yhteisprojekti. Että on. Joo, se liittyy kaupunkisuunnitteluun, se liittyy liikuntapalveluihin, se liittyy niin moneen asiaan, se niin kuin ennaltaehkäisy. Kyllä.
Tässä mä heti ilokseni huomaan, että meillä on oikeasti viisaita näkökulmanottokykyisiä ihmisiä läsnä, koska siis kysymyshän sisälsi nimenomaan tuon sanan, että sosiaalipalvelut. Mutta tämä on ihan loistavaa, että nimenomaan rikkokaa se kysymys ja laajentakaa, jos tuntuu, että nämä on liian kahlitsevia, koska molemmat puhuitte juurikin tästä samasta, mitä Tiia nyt ehkä sanoi tuossa viimetteeksi, että ennaltaehkäiseminen itsessään on muutakin kuin ne ennaltaehkäisevät sosiaalipalvelut. Ehkä tähän haluan vielä sellaisen näkökulman ottaa, että tämä Keusoten alueella itse asiassa on tämä ymmärretty ja tajuttu niin kuin Keusoten sisällä. Ja koska me ollaan nyt ajauduttu siihen, että me ollaan näiden korjaavien niin kuin palveluiden kierteessä tietyssä mielessä, niin jotta me saadaan myöskin näitä sote-kustannuksia sekä niitä hyvinvointivaikutuksia, tai sote-kustannuksia hillittyä ja hyvinvointivaikutuksia niin kuin lisättyä, niin meidän täytyy pystyä ja uskaltaa panostaa niihin ennaltaehkäiseviin palveluihin. Ja se väistämättä tarkoittaa nyt sitä niin kuin jonkin aikaa, että meidän täytyy niin kuin pystyä niin kuin laittamaan rahallistakin resurssia näiden hyvien toimintamallien niin kuin rahoittamiseksi, jotta me sitten myöhemmin niin kuin säästetään sieltä korjaavista palveluista. Ja siinä mielessä niin kuin ihan oikeasti sote-kuluista leikkaaminen tai säästäminen, niin se on vaan niin kuin tyhmää tässä kohtaa. Kyllä. Siitä mulla on ihan samaa mieltä. Emme riitele tästä asiasta. Mut hei, joo, mä joudutan meitä seuraavaan kysymykseen. Ihanaa, ettei sitä lähtee näin paljon. Siis mulla on ihan ok, jos mä en edes kerkeä kysyä kaikkea, mitä mä oon ajatellut kysyä. Pääasia, ettei sitä lähtee juttuun. Mutta te ehkä vähän viittasitte onnistumisiin jo äskeisissä puheenvuoroissa, mutta tuleeko teille mieleen jotain onnistumisia Järvenpään tai Keski-Uudenmaan alueita, vaikka koko Suomen osalta nimenomaan niin kuin näissä ennaltaehkäisevissä lasten ja nuorten sosiaalipalveluissa tai muissa ennaltaehkäisevissä lapsiin ja nuoriin kohdistuvissa palveluissa? Mitä ne on ollut ne onnistumiset? Esimerkiksi Joutsikki on tässä mainittu, mä vähän tulkitsen, että se ehkä koetaan jotenkin onnistumiseksi, että semmoinen on olemassa ja sen tyyppistä toimintaa, mutta mitä te tästä ajattelette, onnistumisia? No, jos ajatellaan semmoisia palveluita, mitä tulee ensimmäisellä mieleen, nämä kaikki niin kuin esimerkiksi Sekasin chatti, miten paljon sai suosiota heti ja on ihan tukossa jopa, kun olisiko 170 000 jotain oli ehkä lukema, mitä oli niin kuin viime vuoden. Yhteydenottoja, ne on todella tärkeitä, niitä on tullut myös lisää nyt ihan vastakin, on mun mielestä, kun Pelastakaa lapset ry:n se nuottaripalvelu, siellä on Digifrendit, sen niminen, jossa on niin pidempiaikaista mukana olemista tarjolla. Ja sitten lapsiperheiden kotipalvelu, sen aktivoinnin tuli sosiaalihuoltolain uudistus silloin jo aiemmin, niin mun mielestä se oli niin erittäin hyvä. Todella ennaltaehkäisevää, mutta valitettavasti rahoitus ei ole riittävää ollut siellä, koska sitä ei pystytty tarjoamaan niin paljon kuin sille olisi tarvetta. Eli tavallaan niin kuin hyvä juttu ja osittain onnistunut, mutta liian vähällä resurssilla. Mitäs muuta? No sitten tämä ohjaamo-hommat on tullut ja muuta. Se on siellä sellaisia niin kuin hyviä juttuja ollut mun mielestä viimeisen 10 vuoden aikana. Tosi hyviä nostoja tässä ja monenlaista. Itse luin esimerkiksi, olikohan Jyväskylässä tai jossakin, niin luin jutun tällaisesta, että tämä niin nuorisopalveluissa on esimerkiksi tämmöinen, niin kuin, ymmärtääkseni tällainen nuorisotyöntekijä, joka niin kuin, toimii verkossa ja pelimaailmassa, niin kuin, on siellä niin kuin, mukana nuorten kanssa, että tavallaan, että mennään niin kuin jo tämänkin tyyppisiin ympäristöihin niin kuin kunnan palveluissa, niin mun mielestä se on niin kuin, ihan mahtavaa. Ja saadaan napattua sieltä kiinni niin kuin tästä hyvin luontevassa ympäristössä. Tämä niin kuin mulle jäi semmoisena niin kuin tosi mielenkiintoisena nostona. Ja sitten ehkä tähän Joutsikkiin vielä palaan, että mä oon saanut tai kuullut siitä pelkästään hyvää. En ole itse heidän palveluiden piirissä ollut, mutta ystäväni on. Ja siihen niin kuin liittyy vähän semmoinen isompikin onnistuminen, mikä on itse asiassa aika tärkeässä roolissa tässä kaikessa, on semmoinen asenne ilmapiirin muutos. Eli että tavallaan se, että perheet itse tunnistaa, että kun heillä alkaa niin kuin olla tarvetta avulle ja he uskaltaa sitä lähteä pyytämään ja hakemaan. Et toki on aina niin, että meillä on tietyt viranomaistahot täällä, opettajat tai varhaiskasvattajat, jotka voi niin kuin tehdä havaintoja ja ehdottaa palvelujen piirin hakeutumista tai missä tahansa sitten niin kuin tämmöisessä kontaktoinnissa niin kuin
näitä havaitaan, niin voidaan viranomaisten toimesta ohjata palveluiden piiriin, mutta se, että perheet niin kuin uskaltaa, että se osan ilmapiiri on muuttunut, perheiden palveluihin hakeutuminen ei ole mitenkään häpeällistä tai niin kuin jotenkin megaluokan epäonnistuminen isänä tai äitinä tai ylipäätänsä näin, että vaan koetaan, että hei, me tarvitaan nyt apua ja mä niin kuin pyydän sitä apua, niin mä luulen, että sellainen on ilmapiirinä muuttuneessa, että pitäisi vielä niin kuin rohkaista ihmisiä niin kuin tähän vahvemmin, että oma ystäväni niin kuin totesi, että perheen tilanne oli sen verran haastava, että he tarvii siihen tukea ja oli yhteydessä ja sanoi, että sai aivan loistavaa palvelua ja riittävästi. Sekin tuohan jo aikaistaa sitä, niin, että milloin se apu tulee. Se on tehokkaampaa niin. ja vaikuttavampaa silloin. Ja tuo on tosi hyvä se asennemuutos ja varmasti mä luulen, että se edistyy koko ajan. Se on yksi syy ehkä, miksi meillä on paljon ruuhkaa palveluissa, koska ihmisillä on matalampi kynnys lähteä sinne. Kyllä. Ja kyllä mä uskon, että se tulee näkymään niin kuin jossain vaiheessa myöskin niin kuin sillä lailla trendinomaisesti, niin kuin, että se laskee. Vaikka esimerkiksi itsemurhatilastoja tai muuta. Että, niin kuin, ne on usein myös semmoisia vähän, mitkä näkyy viiveellä, ne trendit ja kulttuurin muutokset. Kyllä. Usein siinä kohtaa ollaan sitten vähän myöhässä, jos viranomaistaholta huomataan, että joku perhe tarvitsisi tukea tai apuissakin asiassa. Että joo, sen pitäisi niin kuin lähtökohtaisesti tulla lastensuojelun kautta esimerkiksi. Mm. Seuraavaan kysymykseen te osittain jo vastasitte, niin sen takia mä meitä uitan jo sinne päin. Eli millä keinoilla tai toimilla hyvinvointialueiden tulisi sun mielestä tukea ennaltaehkäiseviä lasten ja nuorten sosiaalipalveluja? Ja tässä, jos nyt haluat jotenkin puhukin sitten niin kuin ihan koko Suomen mittapuulla, että hyvinvointialueet tuntuu sulle liian pieneltä alueelta, niin feel free to laajentaa. Mutta mitä te tästä vähän viittasitte kyllä jo tähän, mutta jos pitäisi jotenkin tiivistää, että mitä ne on ne keinot ja toimet? No, mulla on tähän aika tällainen kuin tylsä tämmöinen niin kuin rakenteellinen näkökulma, että tosiaan sote-palveluiden järjestäminen, mutta myöskin niin kuin niiden ennaltaehkäiseminen on hyvinvointialueiden niin kuin velvollisuus. Että tässä on nyt jo mitä tuosta aikaisemmin vähän niin kuin sivusinkin, eli tämän yhteistyö, yhdyspinnan niin kuin tunnistaminen ja niiden toimijoiden yhteen kerääminen. Ja kyllä meillä esimerkiksi Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella niin toimii tämmöinen LAPE-ryhmä, lasten ja perheiden niin kuin ennaltaehkäisevien palveluiden porukka, jossa on siis hyvinvointialueelta edustus vähän erityyppisistä palveluista. Sitten siellä on tämän alueen kuntien edustus ja sitten vielä tietyt järjestötkin mukana. Ja tällaisella porukalla sitten alueellisesta näkökulmasta selvitetään sitä, niin kuin aina sitä tilannekuvaa, mikä se on ja miten yhteisrintamana pystytään vastaamaan siihen niin kuin tarpeeseen, mitä sitten sieltä kentältä havaitaan. Tämä on niin kuin todella arvokasta, koska me ei niin kuin yksittäisenä toimijana niin kuin mitenkään voida saada sitä kokonaiskuvaa samalla tavalla käsitystä siitä, kuin sitten, että me tehdään niin kuin tämmöisenä allianssina sitä selvitystä. Ja myöskin sitten täytyy aina muistaa sitä, että meidän täytyy niin kuin tutkia myös systemaattisesti asioita ja seurata sitten näitä tutkimuksen niin kuin tuloksia ja reagoida niihin. Meillä on kouluterveyskysely on aika tämmöinen niin kuin keskeinen työkalu, instrumentti tässä. Ja näitä monia muitakin varmastikin, että kaikkia tunnen. Mutta tämä ehkä näin, että hyvinvointialue, heidän tehtävä on sitten vähintään niin kuin koordinoida tätä yhdyspintatyötä. Jos miettii niin kuin resurssit, se raha, niin sehän pitäisi tulla sieltä niin kuin hyvinvointialueelta esimerkiksi tai valtiolta sinne oikeisiin paikkoihin. Ja sitten tietenkin pitäisi jollain lailla koordinoida sitä, että sitä vaikuttavuutta mitataan ja osoitetaan se, että sitä kannattaa. Ja tietenkin se haaste, että tietyt ennaltaehkäisevät palvelut, niin miten niiden vaikuttavuutta mitataan ja millä aikavälillä. Nykyään tunnutaan mittaamaan kaikkia niin kuin kvartaalissa, että ei ole hirveän välttämättä niin kovin tehokasta mittaustapaa ennaltaehkäisemässä niin, että niin mennyt 3 kuukautta, no ei tämä ei toimi, että otetaan rahat pois. Mutta niin tavallaan tuo, jos mä mietin niinku ihan niinku sitä, että mitä pitäisi tapahtua, niin kyllä niinku, jos puhutaan oikeasti ennaltaehkäisystä ja
että niin kuin pitkässä juoksussa meillä olisi vähemmän ihmisiä esimerkiksi sosiaalipalveluissa tai terveyspalveluissa, niin kyllähän meillä aika paljon siinä lasten ja nuorten arjessakin jotakin täytyy muuttua. Että jos me otetaan vaikka esimerkiksi liikkuminen. Meillä on ihan tutkittu tosiasia, että nuoret liikkuu aivan liian vähän. Mm. Aikuisetkin liikkuu aivan liian vähän. Siis aikuisista niin suuri osa, varmaan 3/4 valveluajasta, niin istuu. Ja siksi meillä on sosiaali- ja terveyspalvelut. Esimerkiksi meillä on siis työttömiä, jotka on liikuntakyvyttömiä. Ne on niin kuin liikkumisen vuoksi työkyvyttömiä. Meillä on koululaisia, joiden niin kuin keskittymiskyky, oppimiskyky paranisi, jos ne liikkuisi. Niin me nämä kaikki tiedetään jo. Se on tutkittu. Se tiedetään. Miksi meillä ei tapahdu mitään siellä? Et niin kuin, kyllähän siis se on vähän niin kuin tahtotilakysymys myöskin. Et niin kuin, ja se oli vasta Hesarissa hyvä haastattelu, se oli UKK-instituutin asiantuntija, joka puhui tästä, että meillä vaikka tupakoinnin suhteen haluttiin lopettaa tupakointi maasta, niin siihen rupettiin tekemään systemaattisesti kasvatustyötä. Ja tupakointi on vähentynyt aivan niin kuin valtavasti. Jos mä mietin omaakin yläasteen aikaa, niin kaikki oli körsillä sillä nurkan takana. Ja sitten ei sitä näy siinä määrin enää. Okei, on tullut uusia trendejä jotakin, no, mutta nykyään vapettaa ja pokkana siellä koulun sisällä. Joo, että siihenkin tarvittaisiin varmaan kasvatustyötä. Mutta siis se, että et niin kun sille haluttiin tehdä, aloitettiin kasvatustyö, niin kuin valistustyö. Miksei niin kuin muissakin asioissa, esimerkiksi tähän liikkumiseen liittyen, että voiko sitä tuoda enemmän arkitasolle sinne, miten se voidaan tuoda, miten me saadaan ne nuoret innostuu siitä, minkälaisia kerhoja me voidaan järjestää, minkälaisia ohjattuja, aikuisten ohjaamia liikuntahetkiä esimerkiksi tai muita harrasteryhmiä me voidaan tuoda sinne arkeen. Liikutaanko me koulussa riittävästi, onko siellä liikuntatunteja riittävästi, koko ajan vähennetty liikuntamäärää, vuosikaudet. Siis tämmöisiä niin kuin valintoja, mitkä niin kuin siellä ruohonjuuritasolla niin tavallaan niin kuin on näkynyt, että ne on mennyt huonompaan suuntaan ja sitten meillä niin kuin kärjistyy siellä toisessa päässä. Et kyllähän semmoista kokonaisvaltaista kulttuurin muutosta ja sitä rakenteen muutosta tarvii ja meidän niin kuin ajatusmuutosta. Et jos puhutaan niin kuin ihan niin kuin ruohonjuuritasolla. Tietenkin se vaatii resurssiohjausta myöskin. Jos mä ajattelen vaikka liikuntapalveluihin, niin kuinka paljon järven päässä esimerkiksi arautetaan liikuntaa? Nykin oli ihan vasta oli lehtijuttu, tämä oli kyllä Turussa, mutta että Turussa niin kuin oli jäät lyöty kiinni jo, ulkojäät, koska ei ole, kunnalla ei ole varaa pitää yllä niitä. Ja sitten selitys oli, että kun aurinkokin paistaa päivällä, niin ne sulaa ne jäät. Niin joku perheisä oli sitten omalle takapihalleen tehnyt jään, että lapset pääsee luistelemaan esimerkiksi päiväkodista. Ja että niin kuin, meillä ei ole varaa jäädyttää jäätä, että ne lapset pääsisi luistelemaan. Niin miksi ei? Jos me ajatellaan, että esimerkiksi syrjäytynyt nuori maksaa sen 1,3 miljoonaa, kun se on 1,2 miljoonaa, kun se on laskennallisesti. Yksi lastensuojelusijoitus maksaa, mitä se on vuositasolla, 100 000, onko enemmänkin. Tämmöisiä niin kuin lukuja, kun mennään sinne, kun ruvetaan korjaamaan asioita. Ennaltaehkäisy, se liikuntapalvelu, vaikka ne palkkaisi yhden liikunnanohjaajan lisää sinne, niin se on niin kuin aivan pieni hinta siitä, että mitä se saa aikaiseksi. Että mä nyt niin kuin karkasin paasaamaan tästä, että unohin jo niin kuin kysymyksenkin, mutta niin kuin siis tunteisiin menee tunteisiin niin kuin tämä, että tavallaan, että miten niin kuin, että kyllä meidän pitää ajatusmuutos tehdä tässä, että mihin asioihin me niin kuin kiinnitetään huomiota ja mitä me rahoitetaan. Kyllä. Ja jos se ehkä nyt kun ajatellaan, että on mielenterveyskriisiä ja puhutaan mielenterveyskriisistä nuorten pahoinvoinnista, mutta kyllähän me tarvitaan tällä hetkellä panostusta sote-palveluihin ja, niin kuin ylipäätään. Ja se maksaa tällä hetkellä, mutta se ei tarkoita sitä, että me ei voitaisiin panostaa. Että meidän täytyy panostaa, just niin kuin sanoit, se on tyhmää, jos ei sinne panosta. Et nyt vaikka sinne pitää vaikka velalla panostaa sinne niihin niin kuin varhaisiin palveluihin siellä ja ennaltaehkäisyyn. Ja me sitten myöhemmin, 10-15 vuoden päästä me korjataan se sato. Ja sitten meillä niin kuin kaikkialla tippuu kustannukset. Me tarvitaan tässäkin asennemuutosta sen niin kuin rahoittamisen suhteen, että me ei voida ajatella sote niin kuin ennaltaehkäisyyn niin kuin rahoittamista kuluna, vaan se on aidosti investointi. Ja itse ainakin niin kuin tykkään tästä ajatuksesta, että investoidaan ihmisiin. Kyllä. Ja sitten luotetaan siihen, että ne
kantaa sitten siellä pidemmässä juoksussa ne tehdyt investoinnit, ihan niin kuin varhaiskasvatus tai peruskoulutus on investoimista, niin samalla tavalla sitten nämä moninaiset ennaltaehkäisyn panostukset niin ovat investointeja. Kyllä. Kuulostaa mun korvaan siltä, että asenteet jotenkin hidastaa tai vaikeuttaa. No näinhän koska, se on. Niin, koska asiasta kuin asiasta. Tulkitsin oikein, hyvä, minulle piste. Mut täällä seuraavana kysymyksenä nimenomaan on, että mitkä asiat haastavat lasten ja nuorten ennaltaehkäisevien palvelujen toteutumista. Esimerkiksi nyt Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella. Jälleen jos haluat, niin voi puhua myös Vaanijärven päästä tai koko Suomesta. Mutta asenteet mainittu, mutta onko jotain muuta? Pystyttekö te vaikka jotakin konkretisoimaan vielä tarkemmin? Tai onko jotain, onko meidän niin kuin yhdyskuntarakenteissa jotain vai onko jotain vielä, mitä pitäisi nyt mainita? Et mitkä asiat tässä haastaa? Mulla tulee ainakin mieleen se, että koska tässä paletissa niin kuin yhtenä isona niin kuin toimijana on nämä järjestöt ja yhdistykset, että siihen niin kuin he on vähän koko ajan liipasimella sen niin kuin oman jatkorahoituksensa kanssa. Ja tarkoittaa sitten sitä, että saadaanko palkattua pysyvää henkilöstöä ja niin kuin saadaanko siihen oman niin kuin toiminnan kehittämiseen sellaista niin kuin mielekkyyttä, että voitaisiin luottaa siihen, että tämä meidän toiminta jatkuu niin kuin vastedeskin tyyppisesti. Että se on niin kuin yksi näkökulma, mikä mun mielestä osaltaan varmaan haastaa tässä. Toki järjestöissä tehdään ihan huippuduunia. Niin kuin yhtenä hyvänä esimerkkinä tulee mieleen vaikka Ice Hearts, joka on monesti mainittu tällaisena niin kuin esimerkkinä siitä, miten tämän tyyppinen toiminta, niin kuin, kuinka vaikuttavaa se sitten oikeastaan onkaan. Kyllä. Ja tämä on niin kuin yksi varmaan sellainen haastava tässä. Sitten varmaan toinen ihan konkreettinen haaste nyt tämän rahoitusongelman lisäksi on vaan se, että vaikka me kuinka haluttaisiin, niin me ei vaan niin kuin syystä tai toisesta aina tavoiteta niitä oikeita perheitä, lapsia ja nuoria, jotka aidosti sitä niin kuin ennaltaehkäisyä niin kuin tukea tarttisi, että siihen niin kuin pitäisi löytää vielä myös keinoja, että onko se sitten sitä yleisasenneilmapiirin muutosta, että ne perheet itse vielä rohkaistuu sitä jeesiä hakemaan, mutta mun tuli tämä mieleen, tuleeko sulle jotain lisää? Niin jatkaisin ehkä tuohon niin tavallaan, että miten tavoitetaan, että miten se näkyy meillä katukuvassa. Ajatellaan, no säkin oot ollut yrittäjänä, tiedät mainonnan merkityksen, niin kuin, että joku tulee ostaa sun palvelu, niin mainostetaanko me riittävästi tiettyjä palveluita esimerkiksi? Ei. Niin, nimenomaan. Siis meillä on vaikka Kela, joka on tämmöinen tyyppinen, että mistä haetaan, niin kuin valtaosa ihmisistä saa sieltä jotakin. Niin kuin hyvin ne näkyy ne, että mitä sä sieltä voisit saada? Tämä on muuten erittäin hyvä näkökulma ja loistava, että nostit tämän ylös, koska siis kyllä olen sitä kironnut moneenkin otteeseen ja tehnyt tosiaan viestintäuralla niin paljon yhteistyötä julkisen sektorin ja kuntien kanssa ja aina muistuttanut heitä siitä, että okei, että hei kiva, teillä on tämä koulurakennus täällä, mikä on niin kuin siinä rakennusvaiheessa niin kuin filosofoitu niin, että kyllä tämä on tämmöinen monikäyttöinen ja yhteiskäyttöinen niin kuin rakennus, mutta sitten auta armias, kun yrität niin kuin ruveta selvittämään, että mitä mä voisin nyt sitten tuolta tarjota itselleni tilan tai olisikohan siellä niitä niin kuin uhreja jossakin, niin sitä ei kyllä sillä tavalla niin kuin kovin helpoksi tehty. Että ehkä just semmoinen niin kuin kuntaviestinnästä semmoinen niin kuin aidosti niin kuin asukasta palveleva markkinoinnillinen ote puuttuu. Ja tämä on kyllä erittäin hyvä näkökulma. Kyllä. Tämä haastaa kyllä tätä kokonaisuutta. Merkittävästi. Joo. Just tämä. No. Mähän on siis itse luokanopea, sit kun mä kuuntelen näitä teidän ajatuksia, niin mulla aina välillä tulee semmoinen olo, että voisiko siellä päiväkodeissa ja kouluissa tehdä jotain enemmän. Niin tämänkin äärellä me ollaan vähän nyt oltu, niin mä esitän teille nyt semmoisen kysymyksen, että mitä Järvenpään kaupungin opetuksen ja kasvatuksen palvelualueen toiminnassa voisi kehittää, jotta me voitaisiin tukea jälleen kerran sitä ennaltaehkäisemistä lasten ja nuorten suhteen. Onko siellä jotain? Mulla on varmaan siihen niin semmoinen ihan arkitason kokemus kyllä, että mutta niin mikä itsellä tulee mieleen ja mitä on seurannut, niin ainakin se, että kyllähän meillä pitäisi olla riittävät resurssit siellä, että riittävästi opettaja per oppilas, että niin kuin se haastaa, jos sulla on koko ajan kiire, ja sitten jos vielä ajatellaan sitä, että jos ei erityistä tukea saa se lapsi, kuka sitä tarvisi. Ja se niin kun opettajan aika menee
yhden erityisen haastavan oppilaan opettamiseen, niin kyllähän se on aika hankala ottaa huomioon ne lapset ja olla läsnä oleva aikuinen ja niin kuin tehdä siellä niitä havaintoja, mitä tarvitsisi tehdä sen opettamistyön lisäksi, että sekin opetusrauhakinhan siinä kärsii, mutta ainakin se tulee ensimmäinen mieleen, että onhan se resurssipula sielläkin ollut jo pidempään. Joo, ja mä luulen, että vaikka osoitettu tämä kysymyksen asettelu on Järvenpään kaupungissa, mä luulen, että täällä ei ole mitään sellaista erityistä niin kuin, muista kunnista poikkeavaa niin kuin, haasteellista tilannetta tämän asian suhteen, että niin kuin, ongelmat on yhteisiä niin sanotusti, mutta kyllähän opetuksessa ja kasvatuksessa on myös tämä filosofia ollut tähän varhaiseen niin kuin, tukeen niin kuin, kallellaan jo pitkään, että halutaan resurssoida alkuopetusta ja yrittää niin kuin tunnistaa sitten niitä haasteita sieltä jo päiväkotipolulta niin, että pystytään tukemaan sitten siellä koulumaailmassa. Ja niin, että kyllä tässä tapahtuu paljon hyvää koko ajan, mutta että mä yritän just miettiä, että löytyykö mut jotain muuta sellaista korjausehdosta muuta kuin nämä jo Samuelin mainitsemat resurssit, niin varmasti löytyisi, mutta jotenkin se on niin herkullinen ja keskeinen asia, että me sen kyllä näen omassa niin kuin, työssäni, että me tarvitaan siis lisää aikuisia ja osaavia motivoituneita aikuisia. Ja tässäkin niin kuin, tämä on taas rahoituskysymys, mutta tähän liittyy myöskin se, että koska mä ajattelin, että oppilas- ja kasvatustyössä, opetuskasvatustyössä, niin tärkein työkalu on itse asiassa oppilastuntemus. Ja se on vaan niin, että se ottaa aikansa ennen kuin opit tuntemaan oppilaan ja hänen niin kuin, tavat oppia tai hänen toimintaan niin kuin tapansa ja persoonan ja tämän tyyppiset asiat. Että se, että on paljon vaihtuvuutta, niin silloin se kaikkein tärkein työkalu ei pääse niin kuin kunnolla käyttöön. Et jos me onnistuttaisiin siinä, että me saataisiin vakiinnutettua sitä niin kuin porukkaa siellä kouluissa, vaikka ei saataisiin määräisesti lisättyäkään, niin tärkeämpää olisi se, että me saataisiin ne ihmiset, samat ihmiset pysymään siellä, että ne pystyy sillä saavutetulla tuntemuksella oikeasti tekee sitä työtä niiden oppilaiden kanssa, niin ei väitän, että ei oltaisi niin, kuin niin haastavissa tilanteissa, kun nyt ollaan tässä niin kuin heilurioven käydessä. Olen tosi huolissani ylipäätänsä opettajien jaksamisesta. Tuo meininki on nyt sellaista, että se työ on niin, työmäärä on niin kuin liiallinen. On joudut tekemään kaikkea muuta. Tai monenlaista siinä sen opetustyön niin kuin ja kasvatustyön ohella. Ja sitä se ehkä on mun käsityksen mukaan myös sit toisaalta vaikka koulupsykologeilla ja koulukuraattoreilla, että aika monilla se työn kuva on laajentunut aika paljon. Niin järjettömästi. Tätä ei ollut nyt käsikirjoitettu, mutta tässä improvisoin ja pohdin semmoista, että mitä te ajattelette, että jos pitäisi valita, että lisää henkilökuntaa uusilla työtehtävillä vai sitten niin kuin työtehtävien jotenkin uudelleen jäsentämistä ja karsimista, niin minkälaisia ajatuksia nämä herättää teissä? Kyllähän monessa ammattikunnassa pitäisi kirkastaa se työkuva siihen, kyllä, että mihin on kouluttauduttu. Niin. Et nythän meillä aika monessakin, niin kuin sote-puolellakin tehdään, niin kuin, no lääkärit kirjoittaa tekstejä ja ennen saneltiin ja joku muu kirjoitti. Ja sairaanhoitajat siivoo leikkaussalin varmaan siinä samalla sitten, kun tekee se oman hommassakin, koska ei ole resurssia palkata sitä siivoojaa tai laitoshuoltajaa tai muuta. Et niin kuin monessa niin kuin ammattikunnassa on menty tähän, että tehostetaan, tarkoittaa sitä, että joku jätetään palkkaan, niin lisätään työtä, joku jätetään palkkaan, mutta lisätään sen ammattilaisen työstä. Ja sitten joku, joka on kouluttautunut johonkin spesifin tehtävä ja osaa sen, niin se joutuu tekemään kaikkea muuta ja se on pois siitä itse työstä. Että kyllä niin kuin varmasti kolmas pitäisi miettiä vaikka sitä, että onko joku tehtävä, joku niin kuin tämmöinen auttava tehtävä esimerkiksi, että voisiko siihen palkata jonkun muun kuin sen opettaja. Opettaja saisi enemmän rauhaa opettaa. Ja onko se esimerkiksi, voisiko se olla sitten kustannustehokkaampaa myöskin? Niin, ehkä sitten myöskin, vaikka itse mietin näitä, niin kuin, mikä on iso työllistäjä, on sitten näiden tuen vaikka erilaisten niin kuin oppimissuunnitelmien ja henkilökohtaisen opetuksen järjestämistä koskevien suunnitelmien kirjaamiset ja tämän tyyppiset asiat, että toki siinä tarvitaan sitä niin kuin opettajan näkökulmat. Ne vie itse asiassa tosi paljon, se byrokratian niin kuin pyörittäminen vie sitä niin kuin kapasiteettia siitä työstä,
ja olen itse miettinyt sitä, että miten sitä pitäisi järkeistää sitten täällä koulumaailmassa, että me saataisiin yhdenmukaisemmin niin kuin tehtyä näitä tuen tarpeen arviointeja ja mietittyä niitä tukitoimia ja sitten, että oikeasti kirjoittaisiin vain sellaisia asioita, mitä voidaan aidosti toteuttaa ja niin kuin tämän tyyppistä, että se mun mielestä vielä vaatii semmoista kirkastamista ja nythän OAJ taisi tästä lausuakin, että tämä tarvii tämä kolmiportaisen tuen malli nyt vähän uudistamista, että miten sitä sitten oikeasti käytännössä annetaan. Tämä nyt vähän lipumaan ohi aiheen, mutta kyllä me joudutaan miettimään varmasti sitä, että miten se työ siellä jaetaan, koska sitä työtä on tosi paljon. Ja se, että meillä niin kuin koulumaailma niin kuin on oikeasti, siis mä väittäisin, että 2/3 siitä kaikesta, mitä siellä tapahtuu, on muuta kuin sitä niin kuin, oppisisältöjen niin kuin tankkaamista ja niiden niin kuin omaksumista. Että 2/3, niin se kaikki muu, niin sekin vaatii resurssinsa. Kyllä. Hei, mä oon striimin alussa heittänyt semmoisen ajatuksen, että tämä tilaisuus kestäisi noin tunnin. Mm. Eli toisin sanoen vielä noin 10 minuuttia. Emme ole aivan supertarkkoja tässä, mutta mä esitän teille jo viimeisen kysymyksen ihan vaan siltä varalta, että jos olette ihan loppuun asti noin puheliaita, niin sitten mulla on ainakin semmoinen olo, että minä sain kysyttyä kaiken, koska se on hirveän tärkeää, että minä olen tyytyväinen. Mutta Tiia puhui äsken tuossa asioista, joita voi aidosti toteuttaa. Mitä konkreettisia toimia, asioita, joita voisit aidosti sitten toteuttaa? Mitä tämmöisiä konkreettisia toimia sä haluaisit tehdä kansanedustajan edistääksesi sosiaaliturvaa Suomessa? Ainakin mä haluaisin yksinkertaistaa sitä huomattavasti tästä sama. Nykyisestä, että jos niin omassa työssäkin niin mä mietin sitä, että kyllähän meilläkin menee sosiaalityössä resursseja paljon siihen, että me selvittää ihmisille, että miten tämä homma toimii. Miten te pysytte tässä niin kuin kartalla tai ette tipu sen ulkopuolelle tai pääsette kärryille. Et niin kuin on se niin pirstoutunut jotenkin, että jos ajatellaan vaikka Vantaalla, että sä haluat ensin perustoimeentulotukea, sitten sä haluat johonkin täydentävää toimeentulotukea ja sitten saa ollut mahdollisuus vielä tänne suunnitelmalliseen sosiaalityöhön, missä minäkin työskentelen, jossa sitten voidaan myöntää ehkäisevää toimeentulotukea johonkin asioihin jossakin tilanteessa ja sitten, että missä Kelan pisteessä mä voin asioida, milloin se on auki ehkä ja muuta, että se tavoittavuus on välillä vähän, niin kuin tavoitettavuus on vähän huono välillä. Jos et osaa käyttää sähköisiä asiointipalveluita, niin miten sulle käy? Usein oot aika heikolla, että missä voit asioida sitten, jos sä postiin luotat siinä, että sä sähkölaskun laitat sinne perustoimeentulotukeen, niin voi olla, että se ei ole ajallaan siellä ja sä saat 5 euroa sako siitä sitten esimerkiksi sähköyhtiöltä ja sit maksat sen, koska Kelan perustoimeentulotuessa sitä ei hyväksytä. Niin tämmöisiä niinku juttuja siellä, että esimerkiksi niinku, no esteettömyyteen siinä niinku, niissä palveluissa, mutta sitten niinku, tavallaan tuo yksinkertaistaminen ylipäätään, että meillä on aika paljon niitä eri tukia siellä. Voisiko sitä yksinkertaistaa? Perustulo on yksi hyvä vaihtoehto siihen. Se myös helpottaa työn vastaanottamista, koska sitten perustulossa olisi helpompi sitä vaan niinku katsoa, että nyt niinku se vastaan työtä, joka voi olla niin matalapalkkaista, että sä et kuitenkaan ihan täysin sillä tuu toimeen, että sä joudut hakemaan kuitenkin perustoimeentulotukea esimerkiksi, mutta sitten sulla tulee haaste sen kanssa, kun sun pitää toimittaa sinne palkkakuitteja, tai sitten jos sulla on vielä ulosottoa siitä, niin sitten se vasta mutkaiseksi menee, että voi olla, että sulla, niin kun sä oot joka kuukausi lirissä suurimman osan aikaa sen takia, että ne palvelut on niin myöhässä sun kohdalla. Että kyllä se on monelle ihmiselle tosi pirstoutunut, että munkin niin kun työstä niin kuin iso osa menee siihen taistella niiden asiakkaiden kanssa siitä sosiaaliturvasta ja perusturvasta. Tuo kuulostaa kyllä ihan hölmöltä, kun voisi tehdä, käyttää se ajan järkevämmin. No sen voisi, varsinkin jos ajatellaan suunnitelmallista sosiaalityötä, mitä meidän pitäisi tehdä, niin kuin auttaa niitä ihmisiä siinä elämäntilanteessa niin kuin kuntoutumaan sosiaalisesti esimerkiksi parempaan tilanteeseen, niin että ne olisi työkykyisempiä tai pärjäisi paremmin omassa arjessaan, niin kuin toimintakyky kohenisi, niin kyllä me liian vähän päästään siihen työhön. Joo. Mä itse asiassa mun kampanjastakin mulla on niin kuin keskeisenä ajatuksena tämmöinen kuin perusturvan vahvistaminen. Ja mä uskon siihen, että jos me niin kuin yhteiskuntana onnistutaan siinä, että me vahvistetaan niin kuin meidän kaikkien perusturvaa, niin
sillä tavalla me voidaan sitten kukoistaa niin yksilöinä kuin yhteiskuntana. Ja tämä sosiaaliturva on tietenkin yksi keskeinen osa tätä niin kuin perusturvan niin kuin kokonaisuutta. Ja ei tähän nyt oikein varmaan muuta konkreettista tosiaan voi niin kuin lohkaista, kun että sitä pitää ihan selkeästi yksinkertaistaa, että nyt meillä oli tämmöinen sosiaaliturvakomitea tässä tällä hallituskaudella, joka eri puolueista sitten muodostui, ja he siellä pähkäilivät näitä asioita ja tulivat kuitenkin siihen tulokseen, että tämmöinen yksi sosiaaliturvan malli, yksi yhteinen sosiaaliturvan malli voisi olla ihan paikallaan, mutta se ei vielä ole sama kuin perustulo, eli meillä riittää tässä niin kuin vihreänä vaikuttamista, ja nyt on ilokseni kuullut muiden puolueidenkin ehdokkaiden suusta tätä perustulon kannatusta erinäisessä vaalipaneeleissa, missä on ollut mukana, että ehkä tämä on nyt taas vaihteeksi tällainen niin kuin asia, joka tässä sitten vuosien mittaan niin kuin alkaa nauttimaan laajempaa niin kuin kannatusta, ja olisihan se tosi hienoa, että me vaikka ensi vaalikaudella sitten saataisiin vielä vähän laajempi perustulokokeilu aikaiseksi ja siitä sitten kohti perustuloa, että siinä on tämä idea, että niin kuin sellainen sosiaaliturva, joka niin kuin aidosti palvelee mahdollisimman yksinkertaisella tavalla meidän kansalaisia ja kannustaa työntekoon ja yrittäjyyteen aina. Kyllä. Täällä on ollut viisaita ajatuksia. Mä vasta vähän niin kuin alan syttyä tähän. No Tiia tietää, kun tuntee mua enemmän, niin mä oon välillä vähän hidas. Niin tänään oli semmoinen päivä, että mä oon vähän hidas, niin tekee melkein pahaa, että pitää alkaa lopetella. Mutta me aletaan ihan kohta lopetella. Empatiaa eduskuntaan on eräskin kaunis ajatus ja perusturvan vahvistaminen toinen. Mä itse ajattelen, kun mä niin kuin yritän usein yhdistellä ihmisten ajatuksia. Minussa on joku semmoinen diplomaattivika. Mä Martti Ahtisaarta fanitin, kun mä olin teini-ikäinen. Se ei ollut kauhean niin kuin pop teini-iässä fanittaa. Ei juliste seinällä. Mara. Oispa ollut. Mara Rocks. Niin. Olisi kyllä pitänyt olla, mutta ehkä mä nyt sitten aikuisiellä ryhdistäydyn ja hankin viimein sitten itselleni Mara-juokan seinällä. Mutta mä jotenkin, kun mä oon nyt teitä kuunnellut, niin jos ajatellaan, että empatiaa eduskuntaan ja ajatellaan, että perusturvan vahvistamista, niin mulla jotenkin yhdistyy, että empatia on tavallaan tietynlaista perusturvaa. Et jotenkin, kun mä ajattelen, mitä te olette nyt tässä puhunut ja tutustunut jonkun verran teidän vaalityöhön, niin musta tuntuu, että te olette aika samankaltaisten ehkä niin kuin teemojen ja agendojen lähettiläinä, niin sen takia mä nyt yllätän teidät tämmöisellä kysymyksellä, että päätetään taas semmoiseen empatiahetkeen, että kertokaa tämän lyhyen tuntemisenne perusteella, että miksi tuota toista voisi äänestää, mitä tuo toinen toisi. Mulla tuli heti mieleen, mä nähtiin ensimmäisen kerran tuossa torilla eilen, muuten niin kuin ollaan somessa nähty, mutta ei niin kuin livenä. Niin tie esitteli heti sinne useamman henkilön sanalla, että hei, tää on ihana ihminen. Ja tuokin on ihana ihminen. Mutta se lähtökohta, että sä näet ihmisen hyvänä, ihanana ja silleen niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin, semmoisten niin kuin empaattisten linssien läpi, se on hyvä piirre ihmisessä. Niin kuin, kertoo hyvää. Kiitos. Tuo lämmitti sydäntäni ja tosiaan vahvistan, että näin kävi. Ja sitten tästä meidän eilisestä ensikohtaamisesta lähtien, tiedän millainen ystävyys tästä vielä kuule, niin syntyykään, mutta täytyy sanoa, että mä sitten vuorostani Ursulalle hehkutin, että olipa aivan ihana toi Samuel, että jaettiin sinne ajatukset siitä, että sulla on poikkeuksellinen karisma, tämmöinen niin kuin rauhoittava karisma, että sun vierellä on tosi lämmin ja turvallinen olla, ja tämän tyyppisiä ihmisiä tarvitaan tuonne politiikkaan mukaan, koska me puhutaan yritysmaailmassa niin kuin, empatian niin kuin lisäämisen vaatimuksesta, niin me tarvitaan sitä lisää myöskin poliittisen päätöksentekoon ihan tällä julkisella puolella, ja vain sillä tavalla niin kuin saadaan kaikkien pöydän ympärillä olevien niin kuin potentia käyttöön ja yhdessä ratkomaan näitä erittäin kisaisia ongelmia, joita meillä kyllä tässä maailmassa riittää. Kyllä, niin. Joten eiköhän me molemmat haluta. Tietysti kai.
eduskunta. Te mahtuisitte sinne varmasti kyllä molemmat, jopa ihan samaan aikaan ovesta kulkemaan lämpiminen. Mm. Hyvällä tavalla isoinen empatiakarismoinen perusturvan ja empatian lähettiläät. Toi on hyvä se empatiakarisma. Joo, kyllä. Saa käyttää. Ja hyvä, kiitos. Tiia Lintula ja Samuel Jyrinki, kiitos kun olitte täällä meidän vihreiden striimissä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Ja. Tästä meidän pitää huolta.